Eli tosiaan tervetuloa tähän hankeinfoon. Meillähän on tänään teemana tämä resurssiviisas rakennettu ympäristö ja ollaan saatu esittelijöitä tuolta Ladekilta, Lapilta ja Lahden kaupungilta. Eli tänään on esittelyssä tuo Raki-hanke, Parru, Stopfa ja Pilot Green, mutta ennen kuin mä päästän täältä Kimmot ja Arton ja Henrin ääneen, niin ihan muutama sana tästä taustasta, että miksi me tämä hankeinfo ollaan järjestetty ja muutama sana myös tuosta kiertotaloudesta yleisesti. Eli me ollaan tosiaan meillä ton Riika ja Johannan kanssa tätä kiertotalousinfoa valmisteltu ja taustallahan tässä tietysti on meidän maakunnan strategia ja vihreän siirtymäohjelma. Ja toi meidän maakuntastrategiahan on just päivitetty, ja tuossa näkyy toi visio ja noi päätavoitteet. Eli visionahan on toi Päijänteen verran parempi, ja sitten noita päätavoitteita on toi kilpailuetua kansainvälisestä kestävyydestä, tilaa luonnolle, luovuudelle, puhtaalle teollisuudelle ja Päijänteen verran parempaa elämää. Ja näissä kaikissa tavoitteissa ja tietysti on tuo kestävyys tosi keskeisenä teemana, mutta tuo kiertotalous nyt nousee erityisesti tuossa tavoitteessa 2, eli tuo tilaa luonnolle, luovuudelle ja puhtaalle teollisuudelle. Eli siihen on listattu nuo aika isotkin pidemmän tähtäimen tavoitteet, eli tavoitteena on, että Päijät-Häme on hiilinegatiivinen, luontopositiivinen ja täyden kiertotalouden maakunta. Ja tuo kiertotaloushan tietysti on yksi tosi tärkeä osa sitä, että saavutetaan myös nuo ilmasto- ja luontotavoitteet. Ja tuolla on sitten noin muita tavoitteita tuossa alla, että tietysti puhdas luonto, luovuus, kestävä muotoilu, uudet teknologiat on osa tuota tekemistä. Ja niin kuin mainitsin, meillä on sitten aikaisemmin jo tehty tuo vihreän siirtymäohjelma, missä myös on vahvasti mukana tämä kiertotalous, eli siinä on tosiaan kanssa yhtenä tavoitteena tämä kiertotalouden saavuttaminen ja tietysti sitä kautta koko isompi tämmöinen systeeminenkin muutos, missä hyödynnetään optimaalisesti nämä materiaalit resurssit, minimoidaan jätettä ja sitten tietenkin yhtenä tärkeänä osana olisi tuo, että löydettäisiin näitä uusia liiketoimintamahdollisuuksia. Ja nythän me ollaan myös valmistelemassa liittymistä tuohon kiertotalouden Green Dealiin, että sitä kautta saadaan myös kansallisen tukea entistä enemmän tähän toimintaan. Ja mikä meillä sitten ehkä on vielä haasteena täällä alueella, niin laitettiin haasteeksi, että on paljon hankkeita. Sinänsä se tietysti on myös vahvuus, että on paljon hankkeita, mutta sitten aina välillä mietitään, että mikä se sitten on se vaikuttavuus. Eli tosiaan tuohon vihreän siirtymäohjelman seurantaan alettiin kartoittaa näitä hankkeita ja huomattiin, että näitähän on tosi paljon. Niin sitten tietysti se, että kuinka paljon näissä hankkeissa tehdään yhteistyötä ja kuinka hyvin hyödynnetään jo se tehty työ, ettei tehdä päällekkäisyyttä ja muuta, niin siihenkin oikeastaan mietittiin tämä webinaarisarja, että sitten saataisiin ehkä vähän lisää keskustelua vielä näiden hankkeiden kesken ja muiden toimijoiden kesken ja sitä kautta sitä vaikuttavuutta ja yhteistyötä lisää. Ja sitten tosiaan maakuntatasollakin on tehty näitä tiekarttoja, ohjelmia, luotu erilaisia toimintamalleja, mutta vielä se, että miten ne oikeasti saataisiin käytäntöön niin, että se kiertotalous oikeasti toteutuisi tuossa kaikessa toiminnassa. Ja niin kuin sanoin, että saataisiin sitten oikeasti sitä käytännön liiketoimintaa ja niitä hyötyjä myös elinkeinon näkökulmasta enemmän esiin. Ja sitten yksi asia tietysti tässä taustalla on myös nämä erilaiset kiertotalousalustat, mitkä tätä kiertotaloutta mahdollistaa, niin niitäkin on olemassa ja käytössäkin, mutta sekin, että niidenkin käyttöä voisi edistää ja muuta. Eli tämmöistä oikeastaan tässä taustalla, että miten vielä saataisiin tätä vaikuttavuutta ja oikeasti käytännön tekemistä enemmän tänne meidänkin alueelle. Ja tältä pohjalta sitten päästäänkin varsinaisesti puhujat ääneen kertomaan, että mitä näissä teidän hankkeessa käytännössä tehdään ja mitä toimenpiteitä siellä on. Eli ensimmäiseksi meillä olisi Kimmo Haapea Ladekilta kertomassa tuosta Raki-hankkeesta. Ole hyvä vaan, Kimmo. No niin, kiitoksia puheenjohtaja ja arvoisat kollegat. Mäpäs kaivan tuon esityksen tuosta. Jaan sen teille. Tosiaan Kimmo Haapea olen ja olen tässä Ladekilla ollut nyt puoli vuotta. Huhtikuussa aloitin ja olen tässä rakentamisen kiertotalousklusterin projektipäällikkönä Raki-hankkeen projektipäällikkönä. Se toinen hanke mulla on toi Nostavan
teollisuusalueen kehittämishanke, missä on niin kuin puoliksi näissä molemmissa. Ja aikaisemmin mä olen ollut tuolla Mikkelin kehitysyhtiön Mikseillä 14 vuotta erilaisissa hankkeena erilaisissa projekteissa, joista niin kuin viimeiset varmaan 6 vuotta tässä rakentamisen kiertotalous ja yleensäkin kiertotalouskenessä, mutta ehkä eniten tässä rakentamisen kiertotalousasioissa. Mulla on sellaista kantapään kautta hankittua rakentamiskokemusta ja remontointikokemusta ja kaikenlaista ihan niin kuin nuoresta pitäen, että on ollut Raksualla töissä. Mutta en ole alan koulutusta varsinaisesti tullut hankkineeksi, että olen kauppatieteen maisterikoulutukselta, mutta olen tehnyt viimeiset 20 vuotta teollisuudessa ja valmistavassa teollisuuden kanssa parissa töitä ja ollut myöskin yrittäjänä 4 otteeseen. Mutta mennään tähän itse hankkeeseen. Mulla nyt pomppii täällä, että tästä esitystila käyntiin. Eli tämä saa rahoitusta Uudenmaan liitosta ja tämä on osa tätä Innokaupunki-asiaa. Ja me tehdään tätä yhdessä Lahden kaupungin kanssa ja oikeastaan Ladekhan on tässä niin kuin osatoteuttaja ja Lahden kaupunki on päätoteuttaja tässä hankkeessa, mikä kestää 2 vuotta, eli 3 vuotta itse asiassa, eli vielä 2 vuotta eteenpäin. Tämä on alkanut, tuossa onkin väärä vuosiluku, tämä on alkanut jo 24, eli vuosi sitten. Ja käynnistetään niin kuin tämä rakentamisen kiertotalouden klusteri, jota siis aikaisemmin Lahdessa ei ole ollut. Täällähän on muita klustereita, niin kuin viljaklusteri, ruokaluklusteri ja meriklusteri ja vihreän liikkumisen klusteri tai sähköisen liikkumisen klusteri. Ja tämä nyt on niin kuin viimeisin sitten klusteriponnistus Lahden seudulla. Ja tähän kuuluu sitten tietysti tällainen teknologiakehityksen vauhdittaminen yhdessä yritysten kanssa tietysti, jotka tässä hankkeessa on mukana tai tässä klusterissa on mukana. Ja erilaisten materiaalien hyödyntämistä, mennään kohta niihin materiaaleihin ja niihin arvoketjuihin tarkemmin. Ja tässä on niin tunnistettu noita arvoketjuja 6. Ennen mun tuloa oli 6 kappaletta tunnistettu ja nyt on sitten pari arvoketjua tullut lisää tässä matkan varrella. Mutta ne on kaikki aika alkutekijöissään, että niiden eteenpäin vieminen ja potkiminen ja erilaisten rahoitusmallien ja kehitysmallien löytäminen sinne on tietysti ihan ytimessä tässä työssä. Tässä on mukana yritysten lisäksi myöskin sitten korkeakoulujen oppilaitoksia sekä muita niin kuin kansallisia toimijoita. Että meillä on hyvät yhteydet tuonne Helsingin kiertotalousklusteriin, missä meitä ollaan niin kuin muutama vuosi edellä, samoin kuin kiertotalous Pirkanmaahan, josta on tietysti myöskin opittu paljon asioita matkan varrella ja vaihdetaan tietoja, että niitä kiinnostaa tietysti myös, mitä me täällä Lahdessa sitten saadaan aikaiseksi. Ja tämä koostuu tällaisista purkaminen on tietysti keskeisessä asiassa tässä, että pyritään siihen kestävään purkamiseen ja tällaisten purkupilottien avulla. Ja näissä ilman muuta niin kuin kaupunkihan on ja julkinen toimija on niin kuin tässä niin kuin avainasemassa. Ja sen takia tässä Lahden kaupunki onkin niin kuin vetovastuussa tässä klusteriasiassa. Tarkoitus olisi niin kuin pyrkiä ehjänä purkamaan, että saataisiin rakennusosia uudelleen käyttöön. Sitten tehdä tietysti purkukartoituksia, purkusuunnitelmia ja mahdollisesti myöskin mallintamaan noita purkukohteita, vaikka se nyt on aika kallista, mutta sitä yritetään kanssa edesauttaa. Ja sitten tietysti kun joudutaan rikkomaan materiaaleja, niin sitten pyritään saamaan niitä materiaaleja niin kuin uusiokäyttöön, raaka-aineen valmistamiseen. Sitten on tietysti oleellisia materiaalisivuvirtaselvitykset ja
sen hahmottaminen, että mitä niistä materiaaleista pystyy sitten tekemään, kun rakennetaan uutta, joko rakennuksia tai sitten infraa. Ja tähän kuuluu sitten pieni budjetti on tällaisiin testauksiin, labratestauksiin, kelpoisuustesteihin ja ympäristövaikutustesteihin tai kierrätettävyystesteihin ehkä paremminkin, koska sitten kun tehdään niitä uusia tuotteita, niin sitten pitäisi tietysti huolehtia siitä, että ne on sitten elinkaaren päässä taas niin kuin kierrätettävissä edelleen, ettei niistä tule ongelmaa. Rakentamisen pilotointi on tietysti oleellista ja kartoitetaan uusia rakennuskohteita. Ja tässä Lahdessa nyt on niin kuin mahdollisuuksia, kun tännehän on niin kuin teollista rakentamista ja toimitilarakentamista suunniteltu ja on jo käynnissäkin näitä isoja kohteita, niin sinne on yritetty saada mukaan sitten näitä kiertotalousasioita, mutta valitettavasti vielä ei ole ihan hirveätä menestystä ollut, että tuossa Fazerin työmaan osalta niin osoittautui, että oltiin vähän myöhässä, kun tässä syksyllä alettiin ottaa yhteyttä Skanskaan ja kertomaan näitä meidän haluja ja kiertotalousmahdollisuuksia sinne. Mutta ollaan tietysti koko ajan, niin kuin yritetään olla vähän tarkempana siinä, että kun taas käynnistyy uusia rakennuskohteita, niin päästään sinne esittelemään asioita ja saamaan eteenpäin kiertotalousratkaisuja. Ja tarkoitus tietysti synnyttää uutta liiketoimintaa, niin kuin täällä jo olemassa olevien yritysten osalle, kuin sitten myöskin muualla toimivien yritysten osalle sillä lailla, että tänne Lahden seudulle syntyisi uutta liiketoimintaa ja muualla toimivat yritykset perustaisi tänne sitten valmistavaa teollisuutta. On ne sitten uusia raaka-aineita tai uusia rakennustuotteita, maanparannusaineita, sideaineita ynnä muita. Ja sitten tietysti päästöthän on niin kuin tietysti pidettävä mielessä koko ajan, että kun tehdään noita uusia ratkaisuja sitten, niin pitää sekä kuljetuksesta että myöskin siitä valmistuksesta aiheutuvat päästöt olla sitten laskettu. Ja kokonaisvaikutus selvitetty myöskin. No, tässä on tällaista yrityslistaa. Tämä ei ole ihan täysin ajan tasalla, mutta tässä on 35 yritystä, jotka on aiemmissa hankkeissa niin kuin ilmoittaneet kiinnostuksensa tästä klusterista. Ja nämä ei ole kaikki vielä virallisesti niin kuin mukana klusterissa, noin varmaan 1/3 mä olen kerennyt kontaktoimaan näistä ja ne on mukana. Ja sitten tästä puuttuukin vielä muutama yritys, jotka on mukana, jotka on kontaktoitu. Ja tässä ollaan oltu pikkasen hitaita nyt, että tuossa on joulukuun alussa vasta ensimmäinen ohjausryhmän kokous, sitten, jossa on mukana 4 näitä yrityksiä ja sitten on edunsaajajärjestöjä myöskin mukana siinä ja kuntien edustajia ohjausryhmässä. No sitten tietysti hankehenkilöstöä meitä on mun lisäksi Lahden kaupungilla nyt ollut tuo Juha Kapanen päätoiminen tässä jo reilun vuoden ja sitten on nyt aloittanut lokakuun alusta siellä Mirva Gran sitten tällaisena hankekoordinaattorina myöskin tässä hankkeessa. Ja meidän tehtävä tietysti on tunnistaa näitä tarpeita, toimijoita ja liiketoimintamahdollisuuksia ja kasata ja osaltaan niin kuin potkia eteenpäin näitä arvoketjuja ja niiden toimintaa ja saada sitä yhteistyötä aikaiseksi, koska kiertotalous on yhteistyötä tietysti, niin kuin symbioosista puhutaan, niin se on oleellista. Sitten kaupungin vastuulla on tuollainen yhteinen verkkoalusta. Maarit mainitsi tuon materiaalitorin tuossa aikaisemmin, ja se on tietysti meillä koko ajan mielessä, mutta kun se materiaalitori on tuossa nyt pyörinyt 7 vuotta, ollut niin kuin meikäläisenkin salkus mukana, ja se ei ole niin kuin edennyt oikein mihinkään, vaikka mäkin olen niin kuin aikaisemmissa tehtävissä sinne niin kuin syöttänyt sitä tietoa, ja noin, niin kuitenkin niin, nähdään sellainen tälle klusterille yhteinen verkkoalusta myöskin, joka osaltaan toimii myöskin materiaalipankkina niin tarpeelliseksi. Se on Lahden kaupunki sellaisen ensi vuoden aikana. Tietysti kokoontumisia meillä on myöskin sitten face to face sekä sitten isommissa ja pienemmissä porukoissa näiden asioiden eteenpäin viemiseksi.
Sitten tietysti tällaisia konkreettisia muualla tai meillä kehitettyjä työkaluja. Pirkanmaallahan on kehitetty yhteistyössä, itsekin olin mukana tuossa tontin luovutuskriteerien tekemisessä 3 vuotta sitten. Ja näitä tietysti tuodaan tietoon sitten Lahden seudun kunnille, että tällaisia työkaluja niin kuin on käytössä ja niitä voi hyödyntää. Ja ollaan sitä apuna myöskin siinä niin kuin, sparraamassa niiden työkalujen käytössä kun tarvetta on. Eli tontin luovutuskriteereissä on nimenomaan kiertotalousnäkökulma ja miten kiertotalous huomioidaan sitten hankinnoissa ja tontin luovutuksissa kunnille. Ja verkostoyhteistyöstä olikin jo puhe äsken, ja tähän tietysti kuuluu tällaiset ekoteollisuusalueet, niin kuin mainitsin, tuon Ostavan alue muun muassa, missä on itse mukana, ja mahdollisesti muitakin sitten ekoteollisuusalueita. Sellainen on tietysti tuolla Kujalassa, ja se nyt on aika valmis, mutta jatkuvasti käydään myöskin Salpakierron ja Salpamaan kanssa keskustelua myöskin, että miten sitä voidaan kehittää, ja nehän on mukana sitten parissakin arvoketjussa, Salpamaa ja Salpakierto, mitä tässä on niin kuin tunnistettu. Ja noista labroistakin oli puhe ja testauksista ja tuosta tuotehyväksyttämisen ja käyttökelpoisuuden niin kuin prosessoinnista. Niissä ollaan mukana pienellä panoksella, mitä pystytään vaikuttamaan. Että 1 tonnia on varaa niin kuin ehkä laittaa näiden, ja onkin varaa laittaa näiden arvoketjujen niin kuin tuotetestauksiin ja kelpoisuuden osoittamisiin. Pieniä askeleita, suuria vaikutuksia. No tästä nyt ei ehkä, tämä on vanha hanke, tämä rakentamisen innovaatioverkostohanke, mutta tämä vaan niin kuin osoittaa tai kertoo siitä, että tämä RAKI-klusteri, rakentamiskiertotalousklusteri, on niin kuin saanut alkunsa tästä edellisestä hankkeesta, mikä oli tämä innovaatioverkostohanke. Tässä myöskin Maaritin mainitsema kiertotalouden Green Dealia yrityksille markkinoidaan ja tuodaan esille sitä, että se on niin kuin hyvä tapa astua niin kuin myöskin julkisuuteen noiden ratkaisujen kanssa ja tehdä yhteistyötä sitten ympäristöministeriön ja Kiertotalous Suomen ja muiden kanssa. Tämän niin kuin sitoumuksen osalta kannustetaan yrityksiä tekemään näitä sitoumuksia. Ja tämä niin kuin kuva osoittaa vain tätä kokonaisuutta, mikä on Euroopan unionissa ja Suomessakin, näitä erilaisia ajureita, mitkä ajaa tähän vihreän siirtymään ja tähän kiertotalousasiaan. Että 2035 pitäisi olla kiertotalouteen pohjautuvaa taloutta. Siinä on 10 vuotta aikaa. Välillä tuntuu siltä, että mitenköhän tässä käy, mutta joka päivä töitä tehdään sen eteen. Tässä on sitten näitä arvoketjuja vähän tuossa lopuksi vielä sitten esitelty. Eli tässä on niin kuin esimerkkinä tällainen mineraalivilla, kipsi, lasi, tiili, betoni hyödyntävä arvoketju. Ja tässä niin kuin purkujätteistä tehdään niin kuin sit sellaisia betonin kaltaisia tuotteita. Eli siellä on jätteitä tulee tai näitä materiaaleja tulee eri paikoista. Ja sitten on niin kuin yritys A, joka vastaanottaa nämä materiaalit, käsittelee ja jalostaa niitä uudelleenkäyttöä varten. Ja sitten on toinen yritys, joka sitten valmistaa niistä materiaaleista sitten uusia tuotteita. Ja sitten ne menee toivottavasti sitten alkuvaiheessa kunnallisille toimijoille, ehkä sitten myöhemmin joskus kun niin kuin kantopinta-alaa tulee, referenssejä tarpeeksi tulee, niin myöskin sitten muille vapaille markkinoille. Ja tässä on vielä tällainen kuvaus ja kerrottu vähän näitä yrityksiäkin, mitä tässä on mukana. Ja tuolla näkyy tuossa oikeassa alakulmassa tämä kyseinen tuote, joka tässä arvoketju A:ssa on tällainen GeoCube-niminen tuote, jota voidaan käyttää erilaisiin tilaratkaisuihin erilaisissa ympäristöissä istumiseen, ulkona istumiseen tai sitten vaikka istutuksien tai muiden niin kuin tekemisiin, mutta myöskin niin kuin sit infrarakentamiseen noin niin kuin laajemmin. Ja noitahan on nyt sitten esimerkiksi Ankkurin S-Marketin pihalla ja Orimattilan Prisman
pihalla ja sitten on tuolla Peabilla, kun nämä tekee Peab on tässä arvoketjussa mukana, ja tuolla Hollolan Peabilla on parikymmentä tuollaista kuutiota sitten niin kuin rajoittamassa liikennettä ja liikennemerkkien pohjana ja niin poispäin. Nyt täytyy Kimmo vähän hoputtaa sua tässä välissä, aika alkaa loppua. Joo, no sitten on arvoketju B, juostaan nämä loput sitten, eli purkubetonista uusiksi tuotteiksi. Siinä on sitten mukana niin kuin Eifriä, Betsettiä, purkupihaa, Salpamaata ja sitten rakennusteollisuutta ja betoniteollisuutta. Ja siinä purkubetonista laajemmin yritetään niin kuin uuden betonin tekemisessä hyödyntää. Sitten on yksi esimerkki tästä infrarakentamisesta sitten, eli uusiosideainekset ja uusiokiviainekset asfalttiin. Siellä on sitten ehkä veturina eniten tuo Peab, joka tuossa toisena on, ja mukana on sitten GRK, asfalttikalliota ja näitä muita yrityksiä, joita tuossa on lueteltu. Ja siinä on useita sellaisia uusia asfalttiratkaisuja tuotteita, mitkä pyrkii tietysti päästöjen vähentämiseen ja myöskin neitseellisten materiaalien käytön vähentämiseen. Tässä noin lyhyesti muutamalla arvoketjulla kuvattuna. Kiitoksia ja anteeksi, jos ylitin ajan. Ei mitään, kiitos. Tosi mielenkiintoista. Noi materiaalipankit tietysti mielenkiintoiset. Eikö Uudellamaallakin he tehnyt omansa? Että ehkä ne sitten alueelliset toimii kuitenkin jotenkin paremmin. Niin, Uudellamaalla on käsittääkseni rakenteella. Mä en tiedä, onko se vielä valmis. Joo. Hyvä. Meidän täytyy ehkä siirtyä seuraavaan esitykseen, että pysytään aikataulussa, mutta jos teillä on kysymyksiä Kimmolle, niin tuonne voi varmaan tuonne keskusteluunkin laittaa ja voidaan katsoa, jos jää lopuksi sitten vielä aikaa. Mutta jos päästetään seuraavaksi sitten Parru-hankkeesta, Kimmo Liimatainen, ääneen, ole hyvä. Kiitoksia. Joo, meillä on tämmöinen Parru-hanke. Ja katsotaan, miten tämä tästä nyt lähtee. Eli mä yritän jakaa täältä ikkunat, tosta se lähti. Näin. Toivottavasti näkyy nyt esitystilassa toi. Joo, hyvin näkyy. Okei, no niin. Eli tämähän on siis meilläkin EAKR-hanke ja Hämeen ELY on siinä niin kuin rahoittajana. Ja meidän idea on siis paikallisen rakennetun ympäristön tiekartta rakentaa ja kulttuuriympäristön säilyttäminen ja kunnossapito kunnissa. Eli samoja asioita ikään kuin pyöritellään tässä, niin kuin tuossa edellisessä. Me ollaan vaan niin kuin siinä edellisessä vaiheessa, eli me koitetaan painia itse asiassa jättimäistä niin kuin vastustajaa vastaan, että miten se tulee onnistumaan. Eli kaikki varmaan tietää, mitä pienissä kunnissa tapahtuu, eli siellä väki vähenee ja kiinteistöjä jää tyhjille ja kunnan veropohja kapenee ja ei ole varaa pitää näissä kiinteistöissä lämpöjä päällä tai mitään muutakaan, että ne pysyisi kunnossa. Niin tämän tapainen globaali muutosilmiö, että kaikki muuttaa kaupunkeihin ja kunnat jää tyhjäksi, niin sitä vastaan on niin kuin aika hankala taistella. Mutta me yritetään niin kuin siitä näkökulmasta mennä eteenpäin, että edes ne kulttuurihistoriallisesti arvokkaat rakennukset jotenkin säästyisi. Nehän ei ole turvassa niin kuin nekään oikeastaan millään tavalla. Että se tulee ehkä mun taustakoulutuksen kautta näkyviin, että minkä takia mä tässä pyörin, kun mä oon arkkitehti, niin mua tietysti kaikki hienot rakennukset kiinnostaa ja haluaisin niitä säilyttää jälkipolvelle. Ja meidän rakennettu ympäristöhän on, niin kuin, se on sen hetkisen niin kuin kulttuurisen arvomaailman kuva, aina kun tiettynä vuosikymmenen ne jotakin rakennetaan. Että aina kun sitä hävitetään sieltä, sitä vanhaa rakennuskantaa, niin me niin kuin hävitetään sitä omaa historiaa, se katoaa hiljalleen. Että se on tosi ikävä, hankala kehitys. Mutta tässä näin, niin meillä olisi
Meillä on siis Eeva Arrevaara, varmaan monille tuttu henkilö tässä näin, on kirjoittanut tämän hankkeen, ja Eevan asiantuntemus on maankäyttö, kaavoitus, arkkitehtuuri. Sitten tässä on Raine Vihelmaa, myöskin Labista lehtori, ja sama asiantuntemus. Sitten tässä on Topi Huhtanen, jonka asiantuntijuus on mittausteknologiat ja tietomallinnus, eli laserskannaukset ja Building Information Modeling teknologiat. Ja mä oon tässä projektipäällikkönä ja mulla on asiantuntemuksena arkkitehtuuri ja myös tietomallinnus. Mä oon tehnyt sitä joitakin kymmeniä vuosia jo. Ja eli tuossa vähän jo pohjustin sitä, että mitä tässä tapahtuu, eli rakennuskannan purkaminen on yleistä ja kiertotalouden huomioon ottaminen ei aina toteudu, että rakennukset vedetään kaivinkoneella semmoiseksi muhjuksi, jossa on lasia ja muovia ja sähköjohtoa ja vaikka mitä. Ja sitten niin kuin investointipuolella keskustelu on usein yksipuolista. Mä ymmärrän erittäin hyvin sen, että kunta on puu ja kuoren välissä, kun rahat loppuu ja rakennukset huononee. Ja sitten jos vanhemmille ehdotat, että korjataan tuo vanha koulu, jos siellä on jotain pienten lasten vanhempia, niin siellä on erittäin paljon epäilyksiä siitä, että ei sitä saada kuntoon, että siellä on joku sisäilmaongelma, että minähän en lastani siihen kouluun tuo. Ja kunnat on sitten niin pakkoraassa joutuvat tekemään uusia kouluja ja purkaa niitä vanhoja pois. Ja siellä niin kuin se ongelmavyyhti lähtee niin kuin tästä demografian muutoksesta ja kaupungistumisesta, tämmöisistä isoista globaaleista niin kuin megatrendeistä, päätyen sitten siihen, että kun se rakennus on silppuna siinä tontilla, niin mitä sille sitten tehdään. Ja senkin jälkeen vielä se, että saako siitä jotain hyödyllistä, voiko siitä tehdä jotakin niin kuin hyödyllisiä rakennuksia ja niin poispäin. Että se on kieltämättä aika niin kuin hankala ja monipuolista asiantuntijuutta tarvittaisiin. Sitten täällähän on kaiken maailman strategioita kirjoitettu, kansallisia ja alueellisia kulttuuriympäristöohjelmia, arkkitehtuuripoliittisia ohjelmia, tämmöisiä ylätason niin kuin tahdon ilmauksia, mutta ne ei tahdo oikein konkretisoitua, että tarvittaisiin konkreettisia toimenpiteitä. Ja sitten viime vuodenvaihteessahan astui uusi rakennuslaki voimaan ja se nähtävästi ainakin Kuntaliiton asiantuntijoiden mukaan niin helpottaa rakennusten purkamista. Eli kunnat voivat ihan rauhassa purkaa, vaikka rakennukset olisivat kulttuurihistoriallisesti arvokkaita ja suojeltuja. Että siltä se vähän niin kuin näytti. Okei, meillä on tavoitteena sitten, miten tätä kaikkea vastaan niin kuin voisi kamppailla että niitä rakennuksia saataisiin säilymään niin kuin itsenään. Sehän olisi kaikista paras tilanne. Niin meillä on 3 kuntaa. Laaditaan selvityksiä kunnan tilanteesta ja tiekarttaa tai toimenpideohjelmaa 3 hämäläisessä kaupungissa. Ja kohde, mihin keskitytään, on kunnan omistama rakennuskanta. Yksityisten omistamiin rakennuksiin ei puututa tässä. Ja selvitellään rakennuskannan kulttuurihistoriallista arvoa, mahdollisuuksien rajoissa rakennuskannan korjaustarpeen arviointi. Usein kunnathan tekee tämmöisiä omia salkutuksia ja arviointeja, että kyllä siellä niin kuin operoidaan niiden kiinteistöjen kanssa tietenkin, mutta että jos me voidaan siinä olla jotenkin mukana, jotenkin selventämässä sitä, niin mennään. Ja sitten se iso tavoite siellä taustalla olisi, että vähintään sopeuduttaisiin ilmastonmuutokseen ja vielä parempi, jos sitä pystyisi jotenkin torjumaan, koska kyllähän täällä maapallolla meidänkin jälkeen todennäköisesti joitakin ihmisiä vielä liikkuu. Sitten yritetään tiedottaa ja järjestää seminaareja, että levitettäisiin tätä problematiikkaa vähän laajemmalle, niin kuin ymmärrystä vähän laajemmalle. Ja kohdekuntia on siis 3. Sysmä, siellä on pääasiallisesti tuommoinen kahvimylly,
vanha koulurakennus, joka on ihan tyylikkään näköinen. Se on tämmöinen klassistinen rakennus. Se on vuosikymmenien aikana, sinne on tehty vaikka mitä sinne sisäpuolelle, se on villotettu ja valattu betonia lattioihin ja kaikkea muuta. Vaikka se on puurakennus, niin siinä on haastetta saada se kuntoon, mutta se on kuitenkin kunnan intressissä, että tuo pannaan kuntoon ja keksitään sille joku käyttö. Paresjoella meillä oli pari kohdetta, että toinen on tämmöinen vanha opistotalo siinä Kullasvuorella ja sitten on Mainiemen vanha saha-alue, jota on jo aika laajasti tutkittu ja selvitelty. Ja sehän on, vaikka se on tuommoinen niin kuin harakanpesä-tyyppinen rakennus, kun se on sahan joku lautavarasto tai joku vastaava, että tuossakin kuvassa näkyy rakoja julkisivulaudutuksen välissä, ei se mikään lämmintila ole, mutta se ei niin kuin hävitä sen arvoa ja sen käyttökelpoisuutta, että se on erittäin hyvin toimii tämmöisenä lämpimien aikojen tapahtumapaikkana. Sitten meillä on vielä Riihimäki ja Riihimäellä se problematiikka on tietysti kaliberi isompi, koska kaupunki on isompi, että siellä tämä vastaava kehitys, että rakennukset käy tarpeettomaksi, niin siellä on isoja rakennuksia ja niitä on aika paljon. No niin, sitten me ollaan tehty haastatteluja, avoimia seminaareja, viedään hankkeen loppuun asti, selvitys kuntien rakennuskannasta valmistui viime vuoden loppuun. Niitä on noin 250 rakennusta näissä 3 kunnassa kunnan omistamia. Sitten oli tämmöinen kysely aikataulutettu, että se tehtäisiin viime vuoden loppuun mennessä, mutta siinä havaittiin, että hetkinen, meillähän tulee uudet valtuustot ensi keväänä, että yritetään mieluummin niin päin tehdä, että koulutettaisiin niitä uusia valtuutettuja tai ikään kuin informoitaisiin heitä, että mikä tämä problematiikka on. Että siinä olisi jotain jatkuvuutta, ettei niin kuin saman tien kun nämä seminaarit on pidetty, niin valtuustot vaihtuu ja ihmiset lähtee muualle, niin se on siirretty nyt tähän vuoden loppuun. Ja tuo kysely on niin kuin myös niille kunnanvaltuutetuille. Ja sitten on valittuja case-kohteita, noin mitä mä tuossa äsken näytin, niistä on tehty tarkempaa selvitystä ja laserkeilausta ja mallinnusta ja muuta tämmöistä. Ja sitten ensi vuoden alusta ruvetaan tekemään niitä tiekarttoja. Ja sitten pitäisi sisältää tämän tapaisia asioita. Anteeksi. Eli saataisiin aikaan jonkunnäköinen polku kunnalle, että mitä niiden sen oman rakennuskantansa kanssa kannattaisi tehdä tulevaisuudessa. Ketkä niistä rakennuksista vastaa, minkälaisia rakennuksia on olemassa, mikä se nykytila on ja kuinka paljon siellä on kulttuuriympäristöarvoja. Ja tavoitteena yleishyödyllinen monistettava toimintamalli, että sitä voisi monet muutkin Suomen pienet kunnat sitten hyödyntää. Ja lisätään tietoisuutta ja tietoa rakennusten arvoista ja korjausvaihtoehdoista. Tämä on meidän hankkeen verkkosivu Labin palvelimella. Siinä on esimerkkinä tämmöinen, ei ole tällä kohdealueella, mutta on tämmöinen 1905 rakennettu talo, josta puolet on niin kuin valokuvaa ja puolet on tietomallinnettua synteettistä kuvaa, että siinä on kokeiltu tällaista, että mitä tuosta lähtee, jos se tietomallinnetaan suunnittelun ja uudelleenkäytön ja muun pohjaksi. Ja sitten tuosta löytyy QR-koodilla tuo meidän verkkosivu ja siinäpä se oikeastaan oli. Joo, kiitos. Tosi mielenkiintoista. Täytyy ehkä teihin olla jossain kohtaa yhteydessäkin. Meillähän on myös yhdessä Lapinkaan näitä ilmastonmuutoksen sopeutumisen hankkeita, niin tähän liippaa myös siihen. Joo. Mä olen itse asiassa toisessa mukana semmoinen kuin Helle-hanke. Niin no niin, joo. Hyvä juttu. Okei.
Joo, kiitos. Onko Kimmolle tähän väliin jotain tosi nopsaa kysymystä? Voi edelleen laitella sinne chattiin ja kiitos vastailustakin. Joo, Iisa, ole hyvä. Mulla ei itse asiassa ole kysymystä, mutta semmoinen huomio vaan tuohon noin, että pidän siis tosi kivana hankkeena. Näitä tämän tyyppisiä pitäisi vaan olla entistä enemmän. Ja tuossa on kiva, että tuossa on noin niin kuin 3 esimerkkikuntaa, mutta tällaistähän tarvittaisiin ihan kaikkiin kuntiin. Että sitä vanhaa rakennuskantaa ja korjausvelkaa löytyy ihan eittämättä jokaisesta kunnasta. Ja se, että mietitään niin kuin sen purkamisen sijaan, niin mitä muita vaihtoehtoja on, ja jos puretaan, niin sitten mitä sille purkujätteelle voidaan tehdä, mikä oli tietysti tuossa edellisessä esityksessä niin kuin tämä ekouppi, mutta niin, minusta oli oikein hyvä. Harmittaa, että Asikkala ei ole tässä mukana. Ehkä seuraavaan vai ei? Niin. Joo, hyvä. Hyvä. Kiitos. Joo, hyvä. Mutta mennään sitten eteenpäin. Päästetään ääneen Arto Pennanen Lahden kaupungilta ja hän esittelee Stopva-hanketta. Ole hyvä. Joo, kiitoksia. No niin, tosiaan Arto Pennanen ja olen projektipäällikkönä Lahden kaupungilla tämmöisessä Stopva-hankkeessa, joka on Interreg tai EAKR-rahoitteinen hanke. Siinä on kaikkiaan 6 kumppania 3 eri maasta. Tältä seudulta on Lahden kaupungin lisäksi on LUT ja Helsingin yliopistoryhmät mukana. Eli tässä hankkeessa tutkitaan, miten tai voisiko rakennus- ja purkujätettä hyödyntää hulevesien käsittelyssä jollain tavalla. Hulevesitermi on varmaan kaikille tuttu, mutta tarkoittaa siis sade- ja sulamisvesiä, jotka virtaa kiinteillä pinnoilla ja kontaminoituu ja sitten päätyy yleensä vesistöihin. Niin, kun saa vielä diaa vaihtumaan. Niin tässä nyt projektin perusajatus yhdellä kalvolla. Eli tutkitaan tosiaan erilaisia rakennus- ja purkujätteen materiaaleja. Me on kerätty näytteitä Lahden alueelta ja sitten myös Tallinnan alueelta ja Miltenen alueelta Latviasta. Purkumateriaaleja, erilaisia erityyppisiä materiaaleja ja niiden ominaisuuksia on tutkittu ja karakterisoitu eri menetelmillä. Tätä on nyt koko jakaumaa muotoa, ominaispinta-alaa ja koostumusta ja tämän tyyppisiä asioita. Sitten on tehty liukuisuustestejä, eli katsotaan, että onko se materiaali itsessään, voiko se olla haitallista, mitä siitä liukenee veteen. Sitten on testattu erilaisia prosessointimenetelmiä, että saataisiin näistä materiaaleista tehtyä jonkunlaista suodatinmateriaalia tai suodattavaa komponenttia. Ja edelleen näiden materiaalien suodatuskapasiteettia, virtaus- tai suutonopeuksia ja muita ominaisuuksia testataan sitten laboratorioissa tai on testattu ja mahdollisuuksien mukaan kenttäkokeessa sitten myös jatketaan näitä testejä. Hankkeen hyötytavoitteet on toki semmoiset, tai niitä on 2, eli vähentää hulevesien aiheuttamaa ympäristökuormaa ja sitten parantaa rakennus- ja purkujätteen kierrätysastetta ja hyödyntämismahdollisuuksia. Mutta nyt niin sanottuja tuotostavoitteita sitten on tärkeimpänä 3 hulevesijärjestelmäpilottia tosiaan 3 eri kaupungissa ja eri maassa, joissa voidaan sitten mitata puhdistuksen tasoa, käsiteltyjä vesimääriä tai puhdistusprosenttia ja tämän tyyppisiä asioita. Sen lisäksi tietysti tulee tieteellisiä julkaisuja, opinnäytetöitä, joita taitaa olla 4 kappaletta tähän mennessä. Sitten tulee
raporttimuodossa tulosraportteja, menetelmäkuvauksia ja varmaan jonkunlainen yhteenvetoraportti tietysti sitten lopuksi. No, konkreettisia toimenpiteitä, mitä nyt on oikeastaan tähän mennessä tullut, niin me on myös koottu tilastotietoa rakennus- ja purketteen määristä alueellisesti ja sitten ihan kansallisesti näissä 3 maassa. Ja muun muassa niin kuin Lahdesta ja ympäristökunnista tietoa on kerätty Suomen ympäristökeskuksen Ylva-tietokannasta ja sitten osittain ihan niin kuin alan toimijoilta itseltään. No, LUT on kehittänyt menetelmän purkujen prosessointiin ja siitä on sitten valmistettu kokeellista materiaalia ensin pienessä mittakaavassa, niin kuin yli 10 kiloja ja sitten vähän suuremmassa mittakaavassa tuolla Vima Oy:llä Lappeenrannassa. Tosiaan nämä hulevesijärjestelmät, mitä on 3 kappaletta suunniteltu tai tämä yksi Lahdessa oleva on nyt valmistui viime kesänä ja 2 muuta on rakenteilla. No, huleveden laadunmittauksia toki tehdään, että saadaan siitä tietoa. Ja sitten tässä semmoinen ehkä suurempi tieteellinen harjoitus on tämmöinen elinkaarimallilla tehtävä erityyppisten huleveden käsittelyjärjestelmien vertailu. Eli siellä verrataan tämmöisiä jo aiemmin käytettyjä niin kuin hiekkapetityyppiä tai kosteikkojärjestelmää ja sitten tätä Stopvassa kehitettyä konseptia. No, pyydettiin arvioimaan hyötyjä alueellisesti, niin tietysti olisi toivottavaa, jos nuo alussa mainitut hyötytavoitteet toteutus ihan sellaisena, mutta sitä nyt on aika tässä vaiheessa mahdotonta sanoa mitään varmaa. No, voidaan tietysti arvioida, että ihan alan toimijoiden, niin kuin rakennus- ja purketteen käsittelijöiden tietoisuus ja osaaminen kehittyy jollain tavalla. Sitten saadaan vertailutietoa huleveden laadusta ja sen käsittelytasosta eri puolilla. Ja no, voidaan sanoa, että kaupungin puitesopimustoimittajien osaaminen ja kokemus laajenee. Ja no niin, sekä niin kuin suunnittelu- että urakoitsijapuolella, niin tässä nyt on tullut joitakin uusia materiaaleja ja uusia menetelmiä tämän projektin puitteissa. Sitten minkälaisia mahdollisia vaikutuksia me saataisiin aikaan, niin pitkäaikaisista vaikutuksista on varmaan vaikea sanoa mitään arvioita, ellei sitten ruveta puhumaan dynaamisista vaikutuksista, mutta joitakin lyhytaikaisia vaikutuksia tietysti voidaan nähdä ihan sitä kautta, että nyt korkeakoulut saa rahoitusta, opinnäytetöitä, kaupunki saa investointiapua hulevesijärjestelmään. No sitten mitä tulee nyt vaikka sitten purkuyrityksiin ja kierrätyslaitoksiin, niin hulevesijärjestelmiin tarvittavat materiaalimäärät nyt on kuitenkin sen verran pieniä, että niillä on aika haastavaa motivoida näitä toimijoita niin kuin kehittämään uusia tapoja tai muuttamaan toimintoja. Mutta
nuo aiemmin mainitut konsulttiyhtiöt nyt saa sitten uusia kokemuksia ja referenssejä omaan työhön. Ja kaiken kaikkiaan niin jos nyt jotakin, niin tämän hankkeen tulokset kyllä edelleen tukee sitä jätteen lajittelua ja ennen kaikkea jätteen synnyn ehkäisyn tärkeyttä, koska kuitenkin mitä niin kuin tämä Liimataisen Kimon mainitsema muhju, niin se on sitten erittäin hankala jo kierrättää ja prosessoida. Ja joka tapauksessa niin kuin jäte, vaikka se on niin kuin sen lisäksi, että se on resurssien tuhlaamista, niin siitä tulee kuitenkin sitten kustannusvaikutuksia ja muita ympäristövaikutuksia myös. Niin eli varmaan se tämänkin hankkeen jonkunlainen päätulos voi olla se, että jätteen syntyä pitäisi edelleen ehkäistä. Joo, siinäpä olikin kaikki. Kiitoksia. Joo, kiitos. Tosi mielenkiintoista. Onhan toi varmasti hyvä osoittaa, että on käyttöä näille materiaaleille. Joo, Kimmo, ole hyvä, sulla oli kysymys. Joo. Mä olin tuossa materiaalikierto- ja liiketoimintaklustereiden vahvistaminen hankkeessa ja siellä oli tästä biohiilestä puhe ja en ymmärrä hulevesien käsittelystä juurikaan, että mikä se saastuneisuus tai kemikaali tai mikä tahansa pitoisuus siellä onkaan, mutta siellä puhuttiin tämmöisestä, että voisiko sitä biohiiltä käyttää jotenkin tuossa hulevesien suorituksessa. En osaa sanoa, että toimiiko se edes tämmöinen. Onko se tullut vastaan teillä siellä? Siis joo, kyllä ilman muuta se toimii ja sitä käytetään ainakin niin kuin pilotointimielessä on käytetty varmaan vähän laajemminkin, mutta se nyt ei tässä ollut niin kuin tämän hankkeen fokuksessa suoranaisesti, että mutta joo, ilman muuta se on yksi mahdollisuus ja varmasti toimii kyllä. Joo, kiitos. Sitten oli Jaanalla vielä kommentti tai kysymys. Joo, huomenta vaan. Tämä on kiinnostava aihe. Mä tykkään Heinolasta, kun siellä tehdään niin hienoja näitä hulevesialtaita, niin se jotenkin viehättää kaunis katsella niitä. Ja olisin vaan kysynyt, kun äskettäin oli tämmöisessä EUn DUT-Landstokissa tästä aiheesta nimenomaan kaupunkien hulevesiratkaisusta esittelyt, niin olikohan se, kun tämäkin on vissiin kansainvälinen hanke, niin onko tämä ollut se siellä esittelyssä? Mä en muista sitä, enkä huomannut Lahtea siellä mainittavan, mutta soittaako kello yhtään? En ainakaan tiedä, että olisi ollut. Se on ollut joku muu. Se on joku muu, joo. Okei, kiitos. Hyvä, kiitos Arto. Antilla on vielä nopsa-kysymys, että ehditään vielä kuunnella viimeinenkin, mutta ole hyvä. Joo, nopea kysymys. Tuleeko vertailua tämän suodattimen niin kuin tehosta siinä mielessä niihin nykyisiin perinteisiin hiekkasuodattimiin tai mitä siellä on niitä Honorin järjestelmiä, että niin kuin teknistä vertailua, että toimiiko tämä hyvin paremmin vai huonommin niin kuin nykyisiin olemassa oleviin? Joo, no ihan suora vertailu saadaan niin kuin rinnakkaiskokeesta, mitä meillä on käynnissä, niin saadaan tuommoiseen niin kuin Legasora-tyyppiseen, eli tällä Filtralite-nimellä markkinoituun materiaaliin. Et siihen tulee ihan suora vertailu. Sitten niin kuin, aiempien datojen pohjalta tehdään vertailu. Tosiaan kun mainitsin tästä elinkaarimallista, niin sitten sitä verrataan, niin kuin, siellä on muun muassa sitten tämmöiset hiekkapetityyppiset järjestelmät mukana siinä vertailussa.
Hyvä, kiitos. Joo, mennään sitten vielä eteenpäin tuonne Pilot Green-hankkeeseen, eli Henri Heikkilä, ole hyvä. Jes, kiitoksia. Otan vielä esityksen. No niin, näkyykö? Joo, hyvin näkyy. Yes. Eli Pilot Green-projektista kyse ja loppusuoralla ollaan hankkeen tekemisessä, eli 2.3 on aloitettu ja nyt sitten projekti päättyy tämän vuoden loppuun. Ja mä oon itse siis Heikkilä Henri ja toimin täällä Lab-ammattikorkeakoulussa projektipäällikkönä ja TKI-asiantuntijana. Ja itse hyppäsin tähän hankkeeseen mukaan tässä ihan loppusuoralla, eli kesäkuussa. Ja päässyt sitten nauttimaan näistä hedelmistä niin sanotusti, mitä tässä hankkeessa on saatu aikaiseksi. Jees, no mitä hankkeessa sitten oikein tavoiteltiin, niin tässä oikeastaan lyhyt semmoinen driveri tälle koko hankkeen tekemiselle, mitä vastaan sitten lähdettiin kehittämään tätä Pilot Greeniä. Ja nimensä mukaisesti niin hankkeessa kehitetään ratkaisuja, jolla voidaan lisätä sitä vihreyttä ja viihtyisyyttä semmoisiin paikkoihin, missä sitä normaalisti ei ole. Ja tarkoituksena, että myöskin sitten näitä kokeiluita skaalattaisiin, eli täällä oli sitten se KV-kansainvälisyysnäkökulma myöskin sitten tässä hankkeessa koko matkan ajan. Ja toteuttajana tässä hankkeessa oli Forumvirium, eli Helsingin kaupungin innovaatio, tämmöinen paikka, joka oli sitten pääkoordinaattorina. Sitten oli lisäksi Metropolia osatoteuttajana ja Lab-ammattikorkeakoulu. Ja budjettikin oli ihan tuommoinen normaalisti poiketen suht iso, josta sitten Labin osuus oli se 244 000. Ja aluekehitysrahastosta oli saatu sitten rahat, eli Päijät-Hämeen liitolta sitten Labin osuus. No ydintavoitteita meillä oli oikeastaan nyt nämä 4 kappaletta sitten, millä lähdettiin tätä viemään eteenpäin siihen kaupungistumisen ja ilmastonmuutoksen haasteisiin lisäämällä sitä kasvillisuutta tiiviiseen kaupunkiympäristöön, niin sanotusti täydennysvihreyttämistä. Sitten tehdään sitä TKI:ta nimensä mukaisesti, eli kehitetään ja kokeillaan yritysten kanssa niin kuin uudenlaisia luovia, rohkeita kasvillisuusratkaisuja sitten täällä kaupunkien kokeiluympäristössä. Sitten skaalataan niitä ratkaisuja, edistetään sitä alan liiketoimintaa ja osaamista. Meillä on sitten muun muassa nämä yritykset on päässyt tämmöisiin kansainvälisiin klustereihin myös sitten osa näistä meidän pilottiyrityksistä mukaan. Ja sitten lopputuloksena, että kaupungit ja rakennuttajat osas hyödyntää ja kokeilla ja hankkia uudenlaisia ratkaisuja, että ei aina otettaisi sitä pulkkia ja helppoa ja halpaa. Tai ei välttämättä edes halpaa, vaan sitä kallistakin saatetaan ottaa. Joo. No sitten konkreettiset toimenpiteet ja hyödyt alueelle. Niin tässä hankkeessa on osallistettu asukkaita, yrityksiä, rakennuttajia, järjestettiin työpajoja Helsingissä ja Lahdessakin muutama. Sitten on tehty markkinatutkimuksia tuolla Metropolian puolella ja erinäköisiä sitten koulutuksia tuonne hankintojen puolelle ja sen liiketoimintapotentiaalin myös siihen arviointiin. Sitten meillä on ollut sitten toi KV-näkövinkkeli, eli ollaan oltu verkostoitumassa Euroopassa monessakin paikassa. Sitten lisäksi meillä kuuluu, että järjestetään 3 kappaletta tämmöisiä KV-webinaareja ja viimeisin oli tuossa syyskuussa. Ja niistä löytyy tallenteet tuolta meidän nettisivuilta. No sitten tämä itse pihvi, eli nämä kokeilut siellä kaupungissa, niin tässä hankkeessa oli 2 kokeiluohjelmaa ja siellä oli sitten
tämmöisen avoimen kilpailutuksen kautta niin haettiin yrityksiä ja tavoitteena oli tosiaan tarjota yritykselle se mahdollisuus kehittää niitä uusia tuotteita ja palveluita ja saada sitten tilaajia ja sitten niiltä käyttäjiltä sitten myöskin sitä palautetta, että miten sitä lähteä kehittämään. Sitten lisäksi tuoda sitä näkyvyyttä luonnon monimuotoisuutta tukeville tuotteille ja palveluille ja sekä vauhdittaa sitten näiden kehitystä ja käyttöönottoa. Sitten lisäksi tarjottiin kaupungin sidosryhmille kokemuksia ratkaisuiden toimivuudesta ja sitten luotiin kaupunkilaisille viihtyisämpää ja vehreämpää kaupunkitilaa. Siinä oikeastaan niin kuin lyhkäisyydessä, ja sitten voitaisiin mennä, kuvat on aina kivoja, niin tässä näkyy nyt sitten muutamia näistä meidän piloteista, mitä ollaan yrityksien kanssa tehty. Eli jos lähdetään vaikka tuolta vasemmalta ylhäältä, niin siellä on Block Gardenin ja Lab-ammattikorkeakoulun kanssa yhteistyössä tehtiin tämmöinen hukkapuisto tuohon Mukkulan S-Marketin viereen tuossa 24 kesällä. Ja se on siellä edelleen, se itse asiassa jatkuu vielä siinä. S-Market ilmeisesti osti nyt sen tontin, mistä paloi se rakennus tuossa muutamia vuosia sitten. Ja se jatkuu ja kehittyy siellä edelleen. Sitten tonne Herttoniemen metroasemalle, niin siellä tehtiin enemmältikin tällaisia kokeiluita, eli se koko metroasema muuttui täysin vihreäksi. Ja siellä päästiin sitten useamman eri yrityksen kanssa kokeilemaan heidän ratkaisuitaan. Siellä oli muun muassa Sitowise ja Block Garden ja sitten Humble Bee. Ja itse asiassa rakennus- ja betoni ja elementti pääsi sitten testaamaan sitä semmoista Techrock viherseinää siellä, että miten se toimii. Ja sinne tosiaan tuli tämmöinen pölyttäjäpuutarha sinne katolle. Sieltä kerättiin tämmöistä eDNA-näytteitä että näistä mehiläisistä. Sitten sinne tuli tämmöinen viherkatto ja sitten lisäksi oli se vertikaaliviljelmä. Sitten siihen metroaseman viereen niin Spolia teki tuommoisen purkurakennuksesta ylijääneestä liimapuusta niin pussikatoksen, missä on sitten myöskin viherkatto tuolla. Ja sitten tuossa on yksi tuollainen Ilmalan keidas tuolla Ilmalan torilla Helsingissä, niin sinne tuli kanssa tuommoinen väliaikainen viherkeidas ja siitä sitten kerättiin palautteita. Muun muassa meillä oli Labin yksi opiskelija koko kesän siellä käyttäjäpalautteita keräämässä ja siitäkin on tehty sitten tämmöinen käyttäjätutkimus. Eli toi oli täysin tyhjänä betonia ja tylsää ja siis tuossa näkyy, että siellä ihmiset viihtyy ja ovat tyytyväisiä ja aurinko paistaa. Sitten lisää näitä kokeiluita. Lisäksi meillä oli sitten tämmöinen Lensorin, missä testattiin satelliittiteknologian hyödyntämistä Helsingin viheralueiden siinä kestävässä hallinnassa ja sitä testasi sitten toi viherpalvelut Hyvönen kesän ajan ja siitä saatiin hyviä tuloksia, eli sieltä pystyttiin sitten katsomaan, miten esimerkiksi vaikka nurmikot kasvaa ja just sadetuksen tarvetta ja tämän tyyppistä. Sitten tuossa on yksi vielä Helsingistä, on tommonen ratikka pysäkkiin Innogreeni tehnyt tommosia kasvipylväitä ja noi itse asiassa jäi nyt sitten pysyvästi tonne ja niitä on ilmeisesti kaupunkiliikenne nyt sitten lisäämässä tätä vehreyttä näihin katoksiin. No sitten oikeastaan viimeisin pilotti, mikä nyt valmistui ihan tässä, itse asiassa tällä viikolla pidettiin semmoiset niin sanotut harjakaiset siinä, niin siinä on ei lappilaista käsityötä, vaan läppiläistä muotoiluosaamista, eli tämmöinen kun Muotsikan opiskelijat on tehnyt
annettiin heille tehtävän anto, että tuohon sisäpihalle siinäkin oli vähän semmoinen hukkatila, katos, kiva paikka olisi jollekin, mutta ei siinä ole oikeastaan ollut mitään. Niin siihen tehtiin sitten tuommoinen, tuossa ylälaidassa näkee 3 eri konseptia, niin niiden pohjalta sitten tämmöinen niin sanotusti luonto ottaa vallan istumapaikkoja siihen ja siinä on hyödynnetty sitten tuollaista sydänpuuta, mikä osittain menee noissa sahatavarana ne hukkaa ja noin täysin moduuleja, eli toki on suunniteltu niin sanotusti kiertotalouden toimintaperiaatteiden mukaisesti noin kaikki. Ja tällä hetkellä siellä on nyt 3 moduulia, mitkä saatiin nyt sitten tuohon Harjakaisiin valmiiksi, mutta sinne tulisi nyt tässä loppuvuoden aikana vielä, oliko 22 moduulia, eli tuossa näkyy vähän tuossa konsepti 2, eli sinne tulee tuommoinen niin sanotusti keidas. Ja sitä voi tulla sitten vaikka ensi kesänä ihastelemaan, että miten sieltä toi vihreä tursuaa ja miten siinä voi istua. Paljon on tapahtunut tässäkin hankkeessa ja tuohon nyt sitten otin poimintoja noista tuotoksista, jos haluaa käydä katsomassa. Joo. Mutta noista ehkä yksi viimeisin poiminta on, me ollaan tehty kaupungeille tämmöinen käsikirja, miten hyödyntää sitten uudenlaista vihreää infran ratkaisuja, niin toi löytyy tuolta nettisivuilta. Ja sitten mä voin tuosta kohta laittaa chattiin. Meillä on itse asiassa päätöstilaisuus tulossa 26. päivä ensi viikolla tuolla Sofia Helsingissä. Se on ihan live-tilaisuus ja siellä on sitten näistä meidän piloteista on posterinäyttely, sitten siellä on paneelikeskustelua ja tulee keynotea, niin sinne lämpimästi tervetuloa. Mä voin laittaa kohta linkin tuohon chattiin. Mutta tässä kohtaa kiitos, ei mennyt kuin 3 minuuttia yli. Hyvä, kiitos paljon. Täytyy tulla sitten sinne sisäpihalle katselemaan jossain kohtaa, että miten penkit valmiiksi niitä sanottiinkaan. Hyvä. Mä en tiedä mitä ne on, mutta ne on tosi hauskoja. No joo, täytyy tulla katsoa. Joo, me ollaan pikkasen yliajalla, mutta jos sieltä jollain on vielä nopea kysymys Henrille, niin voidaan ehkä vielä ottaa tähän loppuun. Tai sitten tosiaan tietysti voi mennä sen lopputilaisuuteen kuulolla. Jos ei tule muuta tässä, niin hei, kiitos tosi paljon kaikille esittäjille ja osallistujille ja laitoinkin tuohon chattiin vielä mainoksen, että jatketaan näillä webinaareilla 2 viikon päästä, niin toivottavasti pääsette sinnekin paikalle. Mutta tosiaan kiitos kaikille ja kivaa perjantaita ja viikonloppua. Moi moi. Kiitos, viikonloppua. Moi moi. Moi moi.